Moro! Simo täällä jälleen. Tämä on mun kolmas videoni näistä Sony vastamelukuulokkeista. Tässä videossa mä kerron teille äänenlaadusta, kosketusominaisuuksista, akunkestosta ja onnistuin vertaamaan näitä muutamiin muihinkin vastamelukuulokkeisiin. Videon lopussa mä tietenkin kerron teille lopullisen arvion näistä kuulokkeista. Näiden kuulokkeiden äänenlaatu ei vastaa ihan täysin saman hintaluokan tavannomaisia kuulokkeita. Esimerkkinä mainittakoon nyt esimerkiksi Sennheiserin HD-sarja. Näiden kuulokkeiden yläbasso on hiukan korostunut ja on semmoinen hiukan yksinuotteisen humiseva. Keskiäänet on hiukan honottavat ja oltan paikoin vaimentuneet. Ja niistä puuttuu semmoinen tietynlainen paksuus ja muhkeus, mitä voisi tämän hintaluokan kuulokkeelta ehkä odottaa. Yläpään toisto ei ole älyttömän kirkas, mutta se on silti jollain tietyllä tapaa hiukan rasittavan kuulonen pitkällä kuuntelulla. Suljettu rakenne voi olla yksi osasyy tähän. Mä olen havainnut itse, että hintaluokan kuulokkeita vertaillessa ehkä avoimen rakenteen kuulokkeet saattavat olla hiukan parempia äänenlaadulta. Äänenlaadun muutoksen luonne riippuu hyvin paljon sitä käytettävästä äänilähteestä ja sen kuulokkeen Mun mielestä näiden Sonin kuulokkeiden kosketusominaisuudet toimii melko hyvin. Mä pidän erityisesti siitä, että jäänevoimakkuuden säätäminen menee minimistä maksimiin yhdellä pyyhkäisyllä. Se estää vahinkoja. Sen lisäksi tämä oikean kuulokkeen kouran kupittaminen toimii yllättävän hyvin esimerkiksi kävellessä, jos tarvii havaita jotain ympäristössä tapahtuvia asioita. Akunkesto näissä vaikuttaa melko hyvältä ja normaalikäytössä se ei päässyt koskaan loppumaan multa. Mun testien mukaan valmistaja ilmoittama reilu 20 tuntia pitää melko hyvin paikkaansa. Itse akkujen laadusta mulla ei oikein vielä mitään sanottavaa, koska te testi on ollut hiukan liian lyhyt kotikonsteisen toteamiseksi. Mä vertasin näitä Sonin kuulokkeita myös kolmiin muihin vastamelukuulokkeisiin, joista ne Sonit olivat ehkä eniten kuitenkin mun mieleen. Kaikissa näistä neljästä kuulokkeesta oli hiukan enelaudullisesti toivomisen varaa, Siihen kuitenkin vaikuttaa muun mm. muassa korva- ja päärakenne, joten kannattaa testata itse, eikä luottaa pelkästään mun sanaan. Monsterin kuulokkeessa on hiukan huonompi vaimennus ja vastameluominaisuus kuin soneessa. Kuuloketyynyt ei mukaudu päähän yhtä hyvin ja pehmustepanta on myös hiukan huonomman tuntunen. Vastameluominaisuus on kohinnalta hiukan voimakkaampi kuin soneissa ja se on myös taajuudeltaan korkeampaa. Näiden soundi on hiukan kirkkaampi, mutta keskiääniltä myös hiukan ohuempi kuin sonissa. Nämä on mun mielestä testin kolmos siellä. Nokian kuulokkeet olivat ainoat, joiden kanssa mulla oli hiukan ongelmia yhteyden muodostamisessa. Nämä oli kuitenkin prototyypit, jota se voi johtua siitä. Äänenlaatu ei myöskään yltänyt mitenkään muiden tasolle, vaan se oli semmoinen tavanomainen halpiskuulokkeen toisto. Vastameluominaisuus oli kohinnalta huomattavasti muita voimakkaampaa ja teho oli erittäin huono. Nämä Sonin kuulokkeet pätkivät ääntä välillä todella lyhyesti Bluetoothin kautta käytettäessä. Johdolla tätä ei tietty esiintynyt. Se saattaa johtua myös mun kännykästä ja siihen mä en saanut lopulta selvyyttä. Näiden kohinnataso voi myös vaikuttaa hiukan korkeammalta kuin mitä se oikeasti onkaan muihin verrattuna, koska näiden akustinen vaimennuskyky on kohtuullisen hyvä. Hakukeet olivat vaimennusteholtaan huonommat kuin sonit tai monsterit. Se liittyy todennäköisesti tuohon korvan päällä lepäävään rakenteeseen, joka ei peitä korvia. Kohinataso näissä oli melko voimakas, mutta äänenlaatu oli yllättävän hyvä. Se on ehkä hieman enemmän loudness mitä sonissa, eli korostaa ylimpiä ja alimpia taajuuksia. Silmänlasipäisillä ne aiheutti kaikkein eniten ainakin mun kohdallani ongelmia puristuksen kanssa. Se voi kuitenkin vaihdella pään koon ja sankatyyppien mukaan. Sony MDR 1000X on hyvä, mutta myöskin melko kallis kuuloke. Ne on pääosin miellyttävät käyttää, niissä on paljon fiksuja ominaisuuksia ja ne on mun mielestä miellyttävä yksinkertaisen näköiset. Suurin kompastuskivi on ehkä kuitenkin itse äänenlaatu, joka ei mun mielestä ole tämän hintaluokan kuulokkeiden tasolla. Täytyy kuitenkin huomioida, että nämä ovat ensisijaisesti vastamelukuulokkeet, joka lisää joka tapauksessa aika paljon kuulokkeiden hintaa. Lisäksi valmistajilla ja jokaisella kuulijalla oma mieltymyksensä hyvästä soundista, joten tämän hintaluokan investointia harkitsevien kannattaa ehdottomasti testata myös nämä Sonin kuulokkeet. Kiitoksia Soneralle testitiimin pääsystä ja paljon kiitoksia teille katsojille. Kuulemiin.